On se niin ihanaa, kun on vapaa päivä. Ja voi vaan maata tässä sohvalla, eikä tarvitse tehdä yhtään mitään. Kun vaan on. Tai hei, pitäisikö sittenkin mennä käymään vaikka kaupassa? No vois vähän vaikka siivotakin. Ja olisi ihan mahtavaa mennä illalla teatteriin. Tai keilaamaan. Voi itsi. No, joka tapauksessa ihan mahtavaa päivää sulle ja hurraa, hurraa, hurraa sille, mitä sä sit ikinä teetkin.